No niin Jussi, No niin. nyt ollaan täällä Helsingin venemessuilla ja oli aika monta venettä, kun oli Düsseldorfissa Joo. suomalaisia. Kuten tämä. Joo, Muistatko Nordstarin... millä nimellä kutsuit sitä? Mikä se oli? Jötkäle. Jötkäle, joo. Eli tämä oli siellä ja tämä sama kappale on nyt tullut Suomeen. Joo. Ja Tuntuu se samalta? Se on sama, mä tunnen sen. Joo. Ja tässä on se tilanne, että se tuotiin sieltä rekalla, laivalla ja se tuli tänne messuille. Ja tämä on Suomen venemessujen 26 suurin vene. Yes. Eli 49 plus. 49 plus. Ja me laitetaan tähän vähän taustalle sisäkuvia tämmöistä, mikä fiilis se on. Mutta eikö Kyllä. tässä ole aika sellainen kiva vaalea maailma Mä sisällä? tykkään hirveästi siitä, mä en tiedä onko se kerman värinen vai minkä värinen se on, mutta se on vaalea. Mutta se ei ole valkoinen. Se ei ole valkoinen missään Niin. tapauksessa. Se on Hyvät tilat, siellä on etuhytti, sisähytti ja takahytti. Kyllä. Minkä sä valitset niistä? Itse asiassa mä luulin, että etuhytti olisi ollut masteri, mutta se onkin se keskimmäinen. Joo. Se on isompi. Se on sulle. Joo, siellä on suihkut ja muuta, että pääsee pikkupesuun. Mitä tykkäät tosta, kun tuolla Flaikkarilla on vielä toi aurinkokate? No se on, ehkä sanotaan näin, että se on ehkä Suomeen väärä varuste, mutta jos se siihen kuuluu, niin miksei? ajossa? Mä en tiedä, mä en ehkä usko siihen. Riippuu Niin. tietysti miten kova ajaa. Kyllä, no sä ajat täysin. Aina. Niin. No niin. Vesi roiskuu. Mennäänkö katsoa muita? Seuraavaa katsoa varmaan Targa. Yes. No niin Jussi. Onks Ikoninen sun Targa. Targa? Ei ole mun Targa, mutta Kaasnissa on samanlainen. Kyllä. Onko tää se sama, mikä oli Dysselissä? Tämä ei ole sama. Mä sain tietää, että se ei ole sama, mutta se on identtinen. Ja tämä oli siellä kanssa hyvin esillä ja porukka tykkäsi. Joo, no miksei tykkäisi? Se on vanha brändi. Mutta hei, täällähän Targalla omistajat Juhan ja Britt-Marie. voitti jonkun palkinnon tämmöistä elämäntyöstä. Elämäntyöpalkinto Mä ymmärrän, palkittiin, joo, ja sehän on hieno kunnianosoitus ja täysin ansaittu. Joo. Ja täällä on itse asiassa 4 Targaa nähtävillä. Ja nyt kannattaa tulla katsoa ja kannattaa vähän jonottaakin, että pääsee sisään. Mä näin äsken semmoisen asian, mitä mä en ole nähnyt Targassa ennen. Keulamoottori. Siis tommonen, mitä on yleensä kalastusveneissä, niin tuolla oli tässä veneessä. Oliko? Joo, keulamoottori. Joo, se on tapa kalastaa myös tällaisella. Niin, miksei näin voisi kalastaa? Totta kai voi. Tuohon saa vapaa telineen ja homma. Tila riittää. Se voi suoraan kokata sitten siinä keittiössä. Eli Targoja on nyt nähty muutamia. Me pannaan tää vähän sisäkuvaa mukaan. Samanlainen vaalea, ihana fiilis. Semmoinen. Kyllä. Olisiko se skandinaavinen fiilis On. vähän? Ja kylki on tommonen kevyt oliivi. Kyllä. Vai petroli? Jompi kumpi, mä en ole niin tarkka noista. Mut hei, jatketaan seuraavaan Mennään veneeseen. eteenpäin. Se on Petri. Dysselin messukarkki on myös Helsingin messukarkki, mutta ei pitänyt olla. Sä huijasit mua. Ei, meille sanottiin, Tai että se on kuka myyty huijasi? Müncheniin. Niin. Ja siinä kohtaa ne ei tiennyt, että se tulee, mutta Suomen Se tuli. myyjät halusi sen tänne. Tämä oli niin tykätty ja katsottu No en siellä. ihmettele. Ei. Tämä on matta vihreä, se on teipattu Kvarken 27 T-toppi. Sä valitsit sen ekana messujen messukarkiksi. Joo. Ja se on todella kaunis, näyttävä, nopea, tupla isoilla koneilla. Ja hyvät hyttitilat, tai siis tommonen nukkumatila kuitenkin. Mä oon iloinen Kvarkenin puolesta, se on myyty Düsseldorfiin, koska sillä me viedään suomalaisia veneitä maailmalle. Müncheniin. Müncheniin. Mitä mä sanoin? Dysseliin. Sieltä se myytiin, mutta se myytiinkin Müncheniin. Mutta mä olisin toivonut, että tätä ei olisi myyty, koska olisit me... ostanut Mä olisin ostanut, tai en mä tiedä, mutta meille luvattiin, että me päästään ajaa tällä. Mutta olisikohan niillä toista vielä? Kyllä niin varmaan on. Tai tulee. Ja pitäisi teipata tähän väriin. Mutta siis mä en tiedä miksi, mutta mä tykkään tästä niin hirveästi. Joo, vihreä matta on aika hyvä. Ja me katsotaan vähän tuonne sisään, miltä se näyttää. Ja tässä on pantu sisälle hopea väritys. Ja myös koneet, mitkä normaalisti on valkoisia, ne on tässä hopeet. Kyllä. Mennään Hopea katsomaan. harma. Hopea harmaa. No niin Jussi, No, arva mitä? onks tää nyt se? Tää on se, mikä oli Düsseldorfista. Arva mistä mä tiedän, että se on se. Löysit sä mun jemmaamman yllätyksen? En, mutta mä tiesin, kun mä kuulin, että tää on ainoa kappale maailmassa. Mä en tiedä, minne se matkaa tästä vielä. Varmaan matkaa jonnekin messuille, mä voisin kuvitella jotain Tukholmaa tai jotain. Mä luulen, että tää on myyty niin moneen kertaan, että se ei välttämättä matkaa. Siellä tehdään varmaan samaan aikaan uusia. Ehkä. Mutta tää oli niin siellä yksi niistä isoimmista suomalaisista. Tää taisi olla toisesta tai kolmanneksi suurin. Kyllä. Joo.
Ja erittäin paljon mä haastattelussa kuulin, että keräsi kyllä ihan hirveästi kiinnostusta Flaikkarin kanssa, joo. Ja mehän käydään katsoa tätä vielä sisältä. Me katsottiin siellä jo vähän, mutta tutustaa täällä vähän paremmin. Täällä on ehkä vähän hiljaisempia arkipäiviä kuin mitä oli Düsseldorfissa. Tämä on semmoinen vene, missä mä haluaisin viettää pari yötä. En tiedä sun kanssa, mutta viettää pari yötä kuitenkin. Tänne mahtuisi 4. Niin, mutta ehkä se riittää meille 2 just. Ehkä se on. Me kysytään, että me päästäisiin. Tämä on tietysti ainoa, mutta toisaalta. Niin, mutta ehkä seuraavaan versioon. Ehkä seuraava mennä. Mutta kannattaa tulla tätä ehdottomasti katsomaan, jos tulee messuille. Kyllä. Ja jos joutuu jonottaa, täällä voi olla aika pitkät ajat. Kannattaa jonottaa. Ehdottomasti kannattaa. Just näin. Sargo 45. No niin, nyt vihdoin Axobar 38 Cross Cabin. Tämä oli uutuus Düsseldorfissa ja tämä on mun mielestä aika mieletön vene. Tässä on paljon erilaisia pieniä yksityiskohtia, mikä eroaa edellisestä mallista tästä. Käydään katsoa sisältä vähän, mitä kaikkea täällä on, mutta tämä on yksi maailman uutuuksista ja erittäin kiinnostava vene oli Düsseldorfissa. Täällä oli jonoa niin paljon, että me ei meinattu päästä edes kuvaa tätä venettä. Mutta tässä on niin kuin ehkä tämän vuoden superuutuus, ainakin mun mielestä. Käydään katsoa, miltä tämä näyttää sisältä. Tulkaa mukaan katsoa. No niin, nyt me ollaan tässä takana Axobarin 38. Ja täällä on paljon sellaisia asioita, niin kuin aukeavaa kylkeä, takahytti, mistä aukeaa kattoluukku, uusi etuhyttikonsepti, mistä aukeaa niin kuin lokin siivet ylös molemmin puolin. Siellä on pieni pentri, valtavan hyvä tila tuossa ohjaamossa ja hyvä matkustaa, aukeava takaikkuna, iso kattoluukku. Tämä on semmoinen vene, mitä kannattaa tulla katsoa pidempäänkin. Tämä on täysin uusi ja tämä tulee voittamaan paljon erilaisia palkintoja luultavasti. Tulkaa katsoa vähän tila-ihmettä ja miten se on suunniteltu käyttöön varten. Tämä on mun mielestä yksi makeimpia veneitä, mitä mä oon nähnyt. No niin, tämä on taas sellainen vene, mikä oli ensiesittelyssä Düsseldorfissa. Jamarin Aura Cabin. 10,5-metrinen hyttivene, jossa on kuljettavat ulkolaidat. Tämä on tosi makea uutuus Jamarin. Se on uutuus tälle vuodelle 2026. Tähän saa 2x3 puolikkaat koneet. Tässä kappaleessa on juuri ne. Ja tämä on todella tilava, valosa, moneen käyttöön, perhematkailu mihin tahansa. Tämä kannattaa ehdottomasti tulla katsomaan, koska tämä on täysin uusi paketti Jamarinilta. Ehdoton suositus. Käydään kurkkaan, miltä se näyttää sisältä. Ja katsotaan niitä pieniä ratkaisuja, mitä siellä on, niin kuin kattoikkunaa ja siellä on hyvä näkyvyys joka puolelle, hyvä ohjattavuus. Mä toivon, että me ajetaan tätä saaristopojissa ensi kesänä ympäri Suomen saaristoa. Tulkaa katsoa tätä venettä. Moi! No niin, nyt tässä on sellainen vene Halbe Rassi 370 näin ollut, joka oli Düsseldorfissa ja tämä sama vene tuotiin sieltä Suomen messuille. Täällä on muutamia veneitä, 4, onko tässä 4 purjevenettä nyt vai 5? 4. 4 purjevenettä. Ja tämä on vuoden uutuus. Kerro Ruffe, mä otin avuksut, kun mä en tiedä purjeveneistä mitään. Minkälainen vene tämä Halbe Rassi on? No siis enhän mäkään tästä niin tarkkaan tiedä, mutta mä voin sanoa sen verran, että tämä 370 on ihan uusi malli, eli tässä on tämmöinen moderni runko. Joo. Ja se aikaisempi versio oli 372, tämä on 370, ja se tarkoittaa sitä, mikä myös niin tuosta näkyy heti, eli keulahan on ihan pysty. Ja sitten perä on leveä, eli tässä on tämmöinen moderni, nykyaikainen runko. Onko se nopeampi kuin perinteinen Halbe Rassi? No sanotaan, että se on nopeampi, ja sitten kun on tietenkin leveämpi perä siinä, se antaa myöskin lisää sisätilaa sinne. Ja se on semmoinen, mitä tänä päivänä kaivataan. Ihmiset haluaa niin kuin viettää aikaa veneessä, ja näin ollen sitten saadaan sitä niin kuin sisätilaa lisää sinne. Käydäänkö kurkka ylhäältä, mitä näyttää kannella? Käydään katsomassa. No niin Ruffe, nyt me ollaan tässä Halbe Rassi 370 peräosassa. Tämähän on hyvin
perinteinen ja vanha brändi, eikö näin? Kyllä. Mitä erilaista tässä on verrattuna moneen muuta? Mitä sä saat tästä veneestä sanoa? No siis semmoinen ehkä harhaluulo on siinä, että kaikki halberrasit on istuintilalla rakennettuja, vaan enemmänkin, että näitä on enemmän tämmöisiä perään saakka avoimia halberrasseja kuitenkin, vaikka mielikuva on toinen. No tässähän näkee tietenkin sen, että tuo valtava perätasainen, eli uimatasainen laskeutuu alas siitä. Ja sitten jos niinku eroavaisuuksia, niin tuplaruori, joka tarkoittaa myöskin sitä, että siellä on niinku tuplaperäsimet tuolla alla. Just näin. Ja sitten mielenkiintoinen yksityiskohta ehkä sitten monesti ajatellaan, että se tiikkikansi on ainoa, mutta tässä on tämmöinen niinku, omalla tavallaan niinku tämmöinen muovityyppinen kansi, joka on tietenkin äärimmäisen hieno ja viimeisen päälle rakennettu. Ja se näyttää tiikiltä, mutta se on kumminkin tämmöinen muovivalmiste, joka on tietenkin pitkäikäinen ja sitä täytyy rupea vaihtelemaan sitten pitkään aikaan. Just näin. Ja me laitetaan tähän samalla myös kuvaa sisätiloista, mutta nehän on valtavan kokoiset loppujen tämän kokoisessa veneessä. No ne on, ja nimenomaan kun mä sanoin, tämä nykyaikainen runkomuoto, että sulla on niinku pystykeula, ja sitten perä on leveä, niin se tarkoittaa sitä, että tämmöinen 3/7 niin on paljon niin kuin isompi sisältä, koska normaalisti vanhat niin keulathan menee tällä tavalla alaspäin, niin se syö aika paljon sitä sisätilaa. Ja sitten vanhoissa meni perät vielä vähän niin kuin näin. Kyllä, just nimenomaan. Eli tässä on pieni aika peräpeili. Pieni peräpeili, tässä on iso peräpeili, joten siellä on aika paljon tilaa sisällä. Ja onhan toi puutyön laatu tuolla sisällä aivan omaa luokkaa, pakko sanoa. Se on just näin. Ei muuta kuin käykää katsomassa veneitä, missä tahansa liikuttekin, veneily kannattaa aina. On tää aikamoinen unelmavene, pakko sanoa. Se on just näin.